Moikka moikka ja tervetuloa mun kanavalle. Mun nimi on Jarno ja tää kanava Easy Finnish. Ja tuolta voi ehkä kuulua jotain melua, mutta se on nyt semmoista. Ja hei, ja jos olet uusi täällä, niin tervetuloa. Tänään minä haluan puhua ja opettaa teille muistisäännöistä ja erilaisesta tavasta lukea. Eli kaksi erilaista asiaa, mitkä liittyy toisiinsa. Kun luet, niin voit tehdä muistiinpanoja. Ja se, että miten luet, niin se voi auttaa sinua muistamaan paremmin. Ja kun sinä teet muistiinpanoja, niin se voi auttaa myös sua lukemaan paremmin. Okei. Eli nämä on tämmöisiä asioita, mitä mä itse olen oppinut matkan varrella, kun olen opiskellut kieliä, opiskelen yliopistossa ja olen halunnut oppia uusia asioita, niin tällä tavalla mä olen näitä asioita opiskellut. Ja myös yliopistossa on tällaisia asioita käsitelty ja on löydetty myös apua opiskelijoille, että miten voi oppia ja muistaa paremmin. Koska muisti, se on joskus vähän huono. Mutta ensin niin kuin lukemista. Eli lukeminen voi olla haasteellista. Nykyään puhutaan paljon siitä, että kun nuoret ei lue ja kukaan ei lue, niin lukemisen pitäisi olla kiinnostava. Se aihe, mitä me luetaan, niin sen pitäisi olla kiinnostavaa tietenkin. Mutta jos se ei ole kiinnostavaa, mutta silti sitä pitäisi saada luettua, niin miten sitä voi sitten lukea? No mulla on tämmönen, aikaisemminkin puhunut täällä, että semmonen, jos ajatellaan, että lue tunti, mutta ei yhteen pötköön. Elikkä jaetaan se tunti 3 osaan. Eli jaetaan se tunti silleen, että se tunti ei ole vaan lukemista, vaan se on myös sitä, että kerrataan samalla ja katsotaan, mitä ollaan luettu jo. Että mitä ollaan jo luettu. Eli pitää ymmärtää se, että jos sanot, että joo, mä oon lukenut tunnin, niin mitä se tarkoittaa? Että tätä mä haluan teille opettaa. Eli vedetään jana tästä näin. Eli meillä on nyt aikajana näin. Eli tässä on nyt 60 minuuttia. 60 minuuttia. Ja nyt pitää ruveta miettimään sitä, että okei, meillä on 60 minuuttia nyt tuossa aikaa, niin mitä sen aikana me voitaisiin tehdä, kun me ruvetaan lukemaan jotain? No, mulla on teille antaa hyvä vinkki. Eli jaetaan tämä ensin 45 minuuttiin. Eli annetaan jokaiselle osalle 15 minuuttia. 15 minuuttia, 15 minuuttia, 15 minuuttia. Eli luetaan 15 minuuttia. Eli tämä on se aika, mitä me lähdetään tavoittelemaan ensin. Kun me otetaan kirja käteen, niin okei, varttitunti, 15 minuuttia. Mä luen sen 15 minuuttia. Okei. Ja näissä kaikissa on nyt se 15 minuuttia. 15 minuuttia. Mutta nyt me keskitytään tähän ensimmäiseen kohtaan, kun se täytyisi saada toimimaan. Eli se 15 minuuttia. Ja meillä on tunti kokonaisaika. Ja lukemisen osuus nyt on sitten se 45 minuuttia. Mutta eka 15 minuuttia. Okei. Mä oon ottanut timerin, eli mä oon kännykästä laittanut ajan ja pistänyt hälytyksen, eli pistän 15 minuuttia kännykästä ja siitä kun alan lukemaan, niin aika käyntiin. Ja sit kun hälyttää, kun 15 minuuttia on mennyt, niin se aika, mitä me käytetään tässä, kun on 15 minuuttia mennyt, on 5 minuuttia. Eli nyt meillä on 5 minuuttia aikaa tehdä jotain muuta kuin sitä lukemista. No, sä voit käydä vessassa juomassa vettä, pistää kahvit tulille tai jotain. Mutta älä harhaudu liikaa, sulla on 5 minuuttia aikaa, okei? 5 minuuttia aikaa. Eli tähän 5 minuuttiin nyt, niin mitä mä suosittelen, niin kertaa. Eli nyt heti kertaa. Eli
käy läpi, mitä sä luit. Okei, tää voi tuntua jotenkin, jos olet esimerkiksi hyvinkin tehokas lukija tai että sun lukeminen ei ole vaikeeta, niin silloin tämä ei välttämättä toimi. Mutta esimerkiksi tämmöiselle lukijalle kuin minä, niin minun on täytynyt kehittää itselleni erilaisia systeemeitä, että miten tämä homma toimii. Niin tämä on varsinkin semmoiselle, jos on niin kuin lukemisen kanssa ongelmia eikä onnistu, niin sitten täytyy keksiä jonkunnäköinen erilainen. Että se on vähän niin kuin semmoista työskennellään sen lukemisen kanssa. Ettei niin kuin vedetä niin kuin 2 tuntia putkeen lueta ja sitten ei lueta enää 2 vuoteen. Eli tässä pitää saada semmoinen tietynlainen rakenne. Eli kerrataan, eli käy läpi, mitä luin. Eli mikä se on se, mitä minä luen. Eli olisi vaikka autoista tai kielistä tai ruuasta tai jostain, niin mitä minä luin. Sitten, mitä se sisältää. Eli mitä se sisältää se teksti, mitä sä olet tehnyt. Jos se aihe on vaikka kielet, niin mitä kielistä? Mitä se on ollut se, mitä sä oot lukenut? Onko se ollut verbeistä, adjektiiveista tai mistä tahansa? Jos on ruokaa, niin onko se ollut mistä ruoasta? Onko se ollut vaikka espanjankielisestä, espanjalaisesta ruokakulttuurista, ranskalaisesta tai jostain? Mistä se on? Niin kuin mitä se sisältää? Ja sitten 3. on se, että tässä kohtaa sä voit jo miettiä, että mitä mahtaa tulla seuraavaksi. Elikkä kun sä kertaat, kun sä luet ja sä kertaat, sä kelaat, että mitä mä luin ja mitä se oikein sisälti, se asia, niin sit sä voit ruveta miettimään jo, että mitä tulee seuraavaksi. Eli mitä seuraavaksi? Tämä voi tuntua seuraavaksi. Tämä voi tuntua vähän oudolta, mutta ajatus siihen seuraavaan 15 minuuttia. Eli aihe on se, vaikka oli vaikka se ruokakulttuuri tai mikä tahansa, niin mitä seuraavaksi? Sen ei tarvitse olla hirmu iso ajatus, vaan että mitäs mä luin ja mitä se sisältää ja niin päin pois. Mitä seuraavaksi? Eli annetaan kimmoke sille niin kuin ajatukselle, että mitä seuraavaksi. Yes. Ja sitten taas 15 minuuttia luetaan. Ja sitten kun sä alat lukemaan, niin sun ei välttämättä kannata ajatella, että sun pitää lukea johonkin asti. Ymmärrätkö? Eli voi olla silleen, että on tottumus, että mä luen yhden kappaleen ja mä luen niin päin pois. Ei, vaan parempi, että sä tosiaan luet 15 minuuttia vaan. Et aina häiritä sen, että se kappale jää kesken tai sä et saa jotakin. Vaan sä luet nyt sen 15 minuuttia ja sitten taas se 5 minuutin tauko. Eli taas se breikki. Jos sä laitoit tollon kahvin tippumaan, sä luit 15 minuuttia, niin se kahvi on varmasti jo tippunut. Nyt sä voit käydä hakemaan sen kahvikupposen ja hörpätä sitä. Ja sitten samalla taas miettiä sitä, että että mitäs nyt käytiin läpi, tuli uusia asioita, ensimmäinen 15 minuuttia oli sitä, toinen on nyt, se on tätä. Ja sen jälkeen taas hypätä siihen viimeiseen lukemishetkeen. Ja sitten, kun sinä olet lukenut seuraavan pätkän, niin taas sulla tulee 5 minuuttia, mutta nyt on sitten eri 5 minuuttia. Eli nyt sä käyt läpi sitä sillä lailla, että sä alat tekemään muistiinpanoja. Ja nyt mä näytän sen seuraavan asian, millä sä hyppäät siihen sun siihen muistiinpanojuttuihin. Eli nyt kun ollaan luettu, niin seuraavaksi kun sä rupeat käymään läpi, niin se 5 minuuttia sä alat valmistele itselle sen että mä teen muistiinpanoja. Ja seuraavaksi tulee tällä videolla nyt sit se, että mitenkä tehdä muistiinpanoja siitä sun tekstistä. Eli ajallisesti 45 minuuttia luit, sitten oli 15 minuuttia kertaamista ja sillä viimeisellä 5 minuuttisella lähdetään sinne muistiinpanoihin. Alright, nyt mä yhdistän tässä
muutamaa erilaista muistiinpanotekniikkaa. Mä huomasin itse, mä olen yliopistolla opiskellut akateemista kirjoittamista ja meillä oli hyviä muistiinpanostrategioita, erilaisia tapoja tehdä ja miten asioita jää mieleen. Niin tää on nyt tämmönen Easy Finish versio niistä jutuista. Ja jos te haluatte tarkemmin tietää, niin pistäkää tuonne kysymyksiin, niin mä voin kertoa, mistä nämä tulee. Mutta nämä voi olla jo tuttuja ja joku voi ajatella, että okei, mä tiedän mistä nuo jutut tulee. Ensin, nyt se aihe. Sulla oli se aihe, sä luvit sitä kirjasta. Kielioppi, autot, ruoka, mikä tahansa, mikä se ikinä onkaan ollut. Niin mindmap, mielenkartta. Ajatuksena se, että meillä on tietty asia, niin meillä on se tässä keskiössä. Eli meillä on tässä joku juttu. Ja se laitetaan mielen kartaksi erilaisiin kohtiin. Erilaisia pallukoita voi tulla, laatikoita, mitä tahansa. Niin tällä lähdetään rakentamaan sitä mielen karttaa. Eli nyt oli se ruoka mikä tahansa, niin se on tässä keskiössä. Eli tähän kirjoitetaan sitten se, että mitä se oli. Eli oli se joku juttu. Joku ruokajuttu. Niin sitten sä rupeat käymään, että okei. Eli mä kävin sen Ranskan, Espanjan ja sitten oli vielä vaikka mikä tahansa, Kiinassa mitä syödään tai Intiassa. Oli erilaisia ruokajuttuja sieltä. Niin nyt kun sä teet tätä mindmappia tällä lailla itse, niin sitten se seuraava kohta muistiinpanoissa on se, että sinä kuvailet. Eli sinä kirjoitat jokaisesta näistä pienen tekstin, millä sinä tavallaan kuvailisit ja kertoisit jollekin muulle, että okei, ranskalainen kulttuuri, siellä on croissantia, pakettia, patonkia ja viiniä ja viiniä, kukkoa viinissä ja niin päin pois. Eli sun pitää muotoilla totta kai se sun mielenkartta nyt siten, että sä saat sinne pienen jutun esitelmän kirjoitettua, että mitä kaikkea se on. Okei, eli tavallaan, joku jos kysyy, että mitä se oli se ruoka siellä Intiassa, niin sä mietit se oma mielenkarttaa. Okei, Intia mä laitan tänne ylös ja tänne pieni selitys, mitä mä selitin siitä intialaisesta ruokakulttuurista ja niin päin pois. Mitä se oli Espanjassa, pieni selitys ja sitä kautta. Eli mielenkartassa voi ajatella, että sä laitat tiettyjä kohtia jostakin, mutta sä voit lisätä siihen vielä sen, että sä laitat sinne selityksen, että sä kerrot jollekin jotain siitä aiheesta. Ja jos ajatellaan nyt sitä, että sun pitää oppia joku asia tai sun pitää muistaa joku asia, niin se, että sä käytät tavallaan aikaasi, niin kun sä käytät aikaasi tunti, puolitoista tuntia, 2 tuntia siihen aiheeseen, niin se on aika vähän sitten, että mitä sä todellakin voit muistaa tällä tekniikalla ja sillä lukutekniikalla. Eli sä voit muistaa loppuikäs vaikka niitä juttuja, kun sä teet tiiviisti tiettyjä tämmöisiä juttuja. Ja mä oon huomannut, että mä muistan näitä mielekarttoja ja sit kun mä tietyllä tavalla luen, niin mä muistan tosi pitkään jonkun jutun tulee mieleen, ai niin mä teinkin sitä mielenkartan. Et niin kun mä oon tehnyt tämmöisiä juttuja, niin kun just tätä esimerkiksi tentteihin kun mä luen tai mä haluan muistaa Ranskan kieliopista jotain, niin mä itse teen tämmöisiä juttuja. Ja sitten mä muistan sen, että okei, että mä tein sen ja missä kohtaa siinä olikin, miten se olikin tälleen. Mutta sitten mä oon lisännyt siihen, että mä oon alkanut tehdä myös tämmöisiä pieniä selitysjuttuja sinne. Et jos mä laitan tähän, että niin kun vaikka siinä kirjassa olisi kirjoitettu ranskalaisesta ruokakulttuurista, että siellä on sitä ja tätä, niin sitten mä kirjoitan sen vielä silleen, että mä niinku tavallaan selittäisin sen mun
mun vaikka vaimolle tai lapselle tai jotenkin, että siellä on tämmöistä ja tommosta ja niin päin pois. Joo. Mutta tämmöiset vinkit, hei. Mä toivon, että näillä vinkkeillä niin teillä onnistaa kanssa. Mutta niinku tärkeintä mä sanoisin sen, että niinku lukemisessa, jos ajattelee sitä lukemista, niin se, että sä alat lukemaan, on se tärkein juttu. Eli aukset se kirja ja luet vähäsen. Ja tosiaan se sun lukeminen, jos ajatellaan sitä tuntia sitä alkua, niin ei sitä nyt kannata miettiä, että sun pitäisi niinku satoja sivuja saada luettua. Ei, se voi olla ihan, että sä saat 5 sivua vaikka luettua, ja sekin on plussaa. Sitten sä voit seuraavana päivänä tehdä uudestaan. Ja sitten kun sä teet tavallaan muistiinpanot ja niin päin pois, niin homma toimii. Okei, ei mulla muuta. Hei, jos sä oot vielä täällä, niin tykkää, kommentoi, tilaa kanava ja myös voit liittyä tänne mun kanavalle. Moi moi!